Padlet on kiva uusi sovellus, jolla voi tehdä semmoisen nettiseinän, jonne voi ryhmän kanssa kerätä kuvia ja tekstiä. Ja tämä on siinä mielessä kiva työkalu, että tämä toimii kannettavissa ja pöytäkoneissa ja myös tableteissa. Tarvitsee vain nettiyhteyden. Ja opettajan kannalta tämä on varsin helppo tehdä. Eli ensin mennään osoitteeseen www.padlet.com. Ja sitten tietysti tuolta oikealta ylhäältä pitää luoda sinne ensin käyttäjätunnukset. Ja sitten kun ne käyttäjätunnukset on luotu, niin voi saman tien kirjautua sisään. Ja tästä aloitusnäkemystä ottaa vaan Build a Wall, jolloin tämä antaa tyhjän tämmöisen harmaan seinän tähän. Ja nyt tästä voi lähteä tätä seinää muokkaamaan siihen oman opiskelijaryhmän tarpeisiin. Eli täällä on tämmöinen kohta kuin Modify Wall, josta pääsee antaa sille seinälle vaikkapa nimeen. Ja mä annan sille nyt vaikka viikkotehtävä nimeksi. Ja kuvauskenttään sitten se varsinainen tehtäväanto, eli mitä kuvia sinne opiskelijoiden pitäisi tuoda ja miksi. Ja mä nyt voin ottaa tähän vaikka tehtäväannoksi tutustua tai tuoda kuvia erilaisista työkaluista. Eli lataa kuva työkalusta. Johon se ryhmä on, tai siis ryhmä on jo tutustunut johonkin työvälineisiin. Näin. Ja lisäksi, että kerro myös mitä voit tehdä tällä kyseisellä työkalulla. Ja sitten kun siinä on tämmöinen simppeli tehtäväanto, niin sen jälkeen voi muokata sitä vähän lisää. Eli täältä voi laittaa taustakuvan, joko oman valokuvan, tai sitten täällä on tämmöinen valmis galleria, josta voi valita sopivan. Laitetaan sinne tämmöinen neutraali taustakangas. Ja sitten voi muuttaa tätä jäsennystä, mutta mä annan olla sen tämmöisenä vapaamuotoisena. Sen saa myös tämmöiseksi stream-järjestykseksi, missä ne kuvat tulee sitten allekkain. Ja sitten voi määrittää tälle varsinaisen tämmöisen nettiosoitteen ja suosittelen, että tähän kirjoittaa semmoisen selkokielisen lopun tähän annettuun osoitteeseen, jotta sitten opiskelijoiden on helppo päästä tähän seinälle. Ja laitetaan tähän vaikka sellainen loppu kuin viikko 2. Ja se kertoo tuon järjestelmää, että onko se kyseinen osoite saatavana. Ja sitten kun se näyttää, että on, niin painetaan pick. Ja se muuttaa tämän nettiseinäosoitteen tälle halutulle osoitenimelle. Ja sitten oikeastaan voi kutsua opiskelijat lähettämällä tämän osoitteen linkkinä tai sitten ihan suullisesti kertoo, että avatkaa nettiselaa ja kirjoittakaa osoitekenttään tämä viestiseinän osoite, niin ne kaikki pääsee tälle samalle seinälle. Ja tänne kuvien lisääminen on varsin helppoa, eli klikataan vain tätä seinää ja tulee tämmöinen pieni valikko, josta voi lisätä kuvan joko linkkinä, jos sen etsii netistä, jos sattuu löytymään sopiva kuva, tietysti tekijänoikeudet huomioiden. Tai sitten voi ottaa kuvan kannettavalla omalla web-kameralla. Tai sitten jos on tabletilla, niin tabletin kameralla voi ottaa kuvan. Tai sitten voi ladata sen muistitikulta. Ja mä lataan nyt täältä muistitikulta. Jonkun työvälineen täältä näin.
vaikka vasara, se on hyvä. Ja sitten kun se kuva latautuu, niin sen jälkeen tietysti voi laittaa tähän oman nimensä. Laitetaan vaikka Kalle. Ja sitten sen tehtävä annon mukaisen vastauksen, eli vasaralla voi naulata nauloja. Ja sitten se on näkyvissä kaikille sillä samalla seinällä. Opettaja voi poistaa täältä näitä merkintöjä, tai niitä voi myös muokata. Ja näitä voi liikutellakin täällä seinällä tiettyyn järjestykseen. Eli voidaan opiskelijoiden kanssa käydä sitten yhdessä läpi, kun kaikki on saaneet sinne seinälle jonkun tuotoksen. Tämä sopii melko hyvin tämmöisten konkreettisten asioiden kertaukseen, niin kuin jos ollaan opiskeltu esimerkiksi työvälineitä tai tiettyä sanastoa kielissä. Tai sitten tämä voi käyttää esimerkiksi ryhmäytymisen välineenä uuden lukuvuoden alussa uuden ryhmän kanssa. Et jokainen voi laittaa vaikka tänne jonkun kuvan, mikä kertoo just sen hetkisestä fiiliksestä. Tai sitten voi laittaa oman kuvan itsestään ja kertoo vähän, että kuka on. Tai sitten tätä voi käyttää vaikka, miksei joitakin tunnetilojen käsittely, eli joku voisi ottaa kuvan vaikka itsestään vihaisena. Tai tietyssä tunnetilassa ja sitten kertoo, että kirjoittaa siihen, että mikä tunnetila siinä kuvassa on päällä. Aika monenlaisia mahdollisuuksia on tähän soveltamiseen. Ja tosiaan tätä seinää voi käyttää sitten uudestaan ja nämä tuotokset saa talteen, eli täällä on tämmöinen share-nappula, josta tämän saa PDF-ksi tai sitten kuvaksi ja sitten voi lähettää sähköpostina tämän seinän tai printata tai upottaa jonnekin toiselle nettisivulle vaikka oppimisympäristöön. Ja sitten antaa vielä tällaisen QR-koodin, jonka voi myös liittää johonkin vaikka painettuun, printattuun paperiin. Ja tietysti voi jakaa Facebookiin ja Twitteriin ja Pinterestiin ja moneen paikkaan. Eli hyvin käyttökelpoinen näppärä väline, joka on hyvin nopeastikin otettavissa käyttöön, eikä tarvitse ihan kauhean pitkällistä suunnittelua.